Hyvät ystävät, ennen kuin mennään pidemmälle, niin yhdytään Isä meidän rukoukseen. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi ja tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka on meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta, voima ja kunnia, iankaikkisesti. Aamen. Mielessäni on sellainen aihe kuin, mitä on ikuinen elämä. Ihmisiä kuolee jatkuvasti ympärillä ja monet ei tiedä ollenkaan, mihin on menossa. Tiesitkö, että suomalaisissa yli kolmasosa ei usko kuolemanjälkeiseen elämään. Näin sanoi kirkon tutkimuskeskuksen Kallup-tutkimus jo vuonna 2012. Harva edes ajattelee näitä asioita ja näyttää siltä, että se kiinnostus suuntautuu nimenomaan tämän puoleiseen. Moni sanoo, että kuoleman jälkeen ei ole enää mitään. Ja toiset ajattelee, että kuollu jatkaa elämäänsä vaan meidän muistoissamme. Joku uskoo jälleen syntymiseen ja toivoo, että elämä jatkuisi kuoleman jälkeen. Jotkut jopa haluavat, että heidät jäädytettäisiin ja sitten herätettäisiin henkiin muutaman kymmenen tai sadan vuoden päästä. Toiset ajattelevat, että tieteellinen maailmankuva ei riitä selittämään kaikkea, mitä täällä tapahtuu. On olemassa jotakin sellaista, mitä järki ei pysty selittämään. Kaikki ihmiset kuolee kerran, Myöskin sinä ja minä. Ja mitä ajattelet itse, että onko olemassa ikuista elämää? Presidentti Urho Kekkonen oli nimittäin aika toiveikas. Hän kirjoitti testamenttiinsa, jos kuolen. Tämä kysymys on itse asiassa hyvin elintärkeä. Jos raamattu pitää kymmenenkin prosentin tarkkuudella paikkansa ja se kertoo, että on olemassa kaksi vaihtoehtoa. Kuoleman jälkeen iankaikkinen elämä tai iankaikkinen kadotus, niin riskeeraisitko elämäsi ilman, että ottaisit asiasta selvää? Nyt raamattu nimittäin vakuuttaa, että ikuinen elämä on totta ja jokaisella ihmisellä on taju siitä sisimmässä. Mun oman elämäni kaikkein tärkein tapahtuma oli 29.9.1982. Kohtasin silloin Kristuksen työhuoneessani ja voisi sanoa, että tällainen virsi 312 ensimmäinen säkeistö kuvaa hyvin sitä tapahtumaa. Siinä virressä sanotaan, että muistan päivää autuasta, jolloin Jeesus löysi mun syntein tähden tuomitun tilastani kauheasta, nosti minut olalleen, otti aivan omakseen. Mä sain kohdata silloin Jeesuksen ja mä en koskaan unohda sitä hetkeä. Mulle avautui silloin taivas. Ja voisi sanoa näin, että siirryin kuolemasta elämään. Mä tajusin, että on olemassa toinen todellisuus, mitä en tuntenut aikaisemmin, mutta nyt olin löytänyt sen, mitä aina olin jotenkin elämässä tiedostamatta etsinyt ja hakenut. Sain kaikki synnit anteeksi ja uskoin, että sain iankaikkisen elämän. Mutta mut valtas semmoinen suuri ilo kyllä siitä sitten ja Jeesuksesta tuli mun elämäni keskus ja keskipiste ja kaikkein tärkein henkilö. No mitä tämä ikuinen elämä nyt sitten on? Mitä äh, Raamattu meille siitä kertoo? Jeesus sanoo tuolla Johanneksen evankeliumin luvussa 17 ja kessa 3. Mutta tämä on iankaikkinen elämä, että he tuntevat sinut, joka yksin olet totinen Jumala, ja hänet, jonka sinä olet lähettänyt, Jeesuksen Kristukseen. Eli kyseessä on semmoinen sinä, minä, suhde Jeesuksen kanssa. Ikuinen elämä on tämän mukaan Jeesuksessa. Ja jos sulla on tällainen uskon suhde Jeesukseen, niin silloin sinulla on iankaikkinen elämä. Nyt tämä Jeesuksen tunteminen ei tarkoita sitä, että uskot, että Jumala on olemassa, vaan kysymys on nimenomaan tämmöisestä henkilökohtaisesta Suhteesta sinä minä, suhteesta kenellekään ei voi olla ikuista elämää ilman Jeesusta. Jeesus sanoi nimittäin Matteus 11.27: Kaikki on minun isäni antanut minun haltuuni, eikä kukaan muu tunne poikaa kuin isä, eikä isä tunne kukaan muu kuin poika, ja se kenelle poika tahtoo hänet ilmoittaa. Eli kysymys on ihan yksinkertaisesti uskon suhteesta Jeesukseen. Jumalan valtakunta on Jeesuksessa. Ja juuri sen takia Jeesuksen tunteminen on niin tärkeä. Mutta tunnetko sinä Jeesuksen? Jumala haluaisi, että voisit sanoa niin kuin Paavali, että elämä on minulle Kristus ja kuolema on voitto ja minä elän, en enää minä, vaan Kristus elää minussa. Eli Jumala haluaa semmoisen persoonallisen sinä minä suhteen kanssaan, jossa opit tuntemaan Jumalaa ja sitten myöskin hänen tahtoaan ja haluat sitten seurata häntä. Nyt tämä Jumalan valtakunta, jossa on ikuinen elämä, niin se on näkymätön valtakunta. Sä et voi nähdä sitä silmilläs, mutta voit päästä siitä kyllä sitten osalliseksi. Nimittäin Jeesus sanoo tuolla Luukkaan evankeliumissa, otetaan se täältä esiin. Kun fariseukset kysyivät, milloin Jumalan valtakunta tulee, niin Jeesus sanoi, että ei Jumalan valtakunta tule nähtävällä tavalla, eikä voida sanoa, katso täällä se on, tai tuolla, sillä katso Jumalan valtakunta on sisällisesti teissä. Toisen käännöksen mukaan se on, Jumalan valtakunta on teidän keskellänne, eli Jeesuksessa. Ja nyt tämä Jumalan valtakunta, se on salaisuus, ja sille sisälle päässeille annetaan sitten, tiedoksi nämä Jumalan valtakunnan salaisuudet. Vaikka me täällä koetaan näin vajavaisesti, niin me voidaan saada varmuus siitä, mitä Jumalassa on. Kuuntele, kun Paavali kirjoittaa toisessa korintol ensimmäisessä korintolaiskirjassa toisessa luvussa. Hän kertoo ensin siitä, että puhutaan salattua Jumalan viisautta. Ja sitten jakeesta kymmenen. Mutta meille Jumala on sen ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki tutkii kaikki Jumalan syvyydetkin. Sillä kuka ihminen tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on. Samoin ei myöskään tiedä, mitä Jumalasta on, paitsi Jumalan henki. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta että tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Ja siitä me myös puhumme, emme inhimillisen viisauden opettamilla sanoilla, vaan hengen opettamilla selittäen hengelliset hengellisesti. Mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mitä Jumalan hengen on, sillä se on hänelle hullutus, eikä hän voi sitä ymmärtää, koska se on tutkiskeltava hengellisesti. Eli pyhä henki kertoo sulle, mitä Jumalassa on. Sun ei tarvitse jäädä siitä epätietoisuudeksi, mutta järjen avulla se ei avaudu. Luther kirjoittaa näin, että minä uskon, etten voi omasta järjestäni enkä voimastani uskoa Herraani Jeesukseen Kristukseen, enkä päästä hänen luokseen, vaan pyhä henki on kutsunut minut evankeliumin välityksellä. Eli Jumalan valtakunnan ja ikuisen elämän salaisuudet avautuu niille, jotka tarvitsevat Jeesusta syntiensä sovittajana. Ikuinen elämä on siis elämistä Jeesuksen yhteydessä. Se on sellainen seurustelusuhde Jeesuksen kanssa, aikanaan tuolla Helsingin raamattukoulussa toiminnanjohtaja Seppo Kangas selitti psalmeja ja hän sanoi, että ihmisen ja Jumalan välinen suhde on vähän semmoinen niin kuin olisit kahvikuppi keskustelussa Jumalan kanssa. Se on uskomista Jeesukseen, ei vaan ymmärryksen tasolla, vaan sillä tavalla, että siinä on semmoinen sinä-minä-suhde toisensa kanssa, yhteys toisiinsa. Mutta Jumalan valtakunta on myöskin sitten sen tulemista meidän keskuuteen vielä kerran semmoisella näkyvällä tavalla koko laajuudessa. No se ikuisuus, se tarkoittaa sitä, että siirrytään pois ajasta. Eli se ei pääty koskaan. Jumalahan on aina ollut, on ja on aina oleva. Siirrytään toiseen todellisuuteen. Kuolema ei ole olemassa olemassaolon loppu. Jokaisen ihmisen elämä jatkuu kuoleman jälkeen ja millaisena se on sitten siis se ratkaiseva kysymys. Nimittäin Raamattu antaa vain kaksi vaihtoehtoa. Toinen on elämä, ikuinen elämä Jumalan yhteydessä ja toinen on sitten ikuinen ero Jumalasta eli kadotus. Ja sinua ei ole kutsuttu sinne kadotukseen, eli helvettiin, vaan elämään ikuisesti Jumalan yhteydessä. Ja sen takia vanha kristinusoppi sanoi, että meidän elämämme kaikkein tärkein asia on vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen tunteminen ja Jumalan lapseksi pääseminen. Se ikuinen elämä, Jumalan valtakunnassa alkaa silloin, kun ihminen syntyy uudesti ylhäältä. Eli hänessä syttyy hänen sydämessään uskon suhde Jeesukseen. Evankelista Moody sanoi aikana, että ihminen syntyy kerran ja kuolee kahdesti, mutta kristitty syntyy kahdesti ja kuolee vain kerran. Eli jos Jeesus elää sinussa uskon kautta pyhässä hengessä ja pysyt hänessä loppuun asti, eli säilytät uskon suhteen Jeesukseen niin kauan kuin täällä elät, niin sinussa on semmoinen elämä, joka ei koskaan kuole. Kysymys on vaan siitä, että minkä varassa tai kenen varassa elät. Nyt ilman ikuisuusnäkökulmaa, niin tässä elämässä ei välttämättä näytä olevan mitään järkeä. Mutta kerran tulee semmoinen aika, jolloin kaikki pannaan kohdalleen, Kristus tulee takaisin ja silloin tulee Jumalan valtakunta, kaikki muut vallat ja valtakunnat, ne katoaa. Ja sen takia Raamatussa sanotaan, että kaikista säälittävimpiä ovat ne, jotka ovat panneet toivonsa Kristukseen vain tämän elämän ajaksi. Mutta se ikuinen elämä, se ei ole vain loputonta, vaan se on elämistä Kristuksessa Jumalan valtakunnassa. Roomalaiskirja 14.17. Jumalan valtakunta ei ole syömistä ja juomista vaan vanhurskautta ja iloa ja rauhaa pyhässä hengessä. Tämä vanhurskaus tarkoittaa Jumalalle kelvollista, taivaskelvosta ihmistä, sellaista, joka on saanut syntinsä anteeksi Jeesuksen sovitustyön tähden. Jeesus on täyttänyt myöskin lain meidän puolestamme ja tämmöisen ihmisen hyväksi, joka uskoo Jeesukseen, niin Jumala lukee Jeesuksen työn kohdalleen tämän ihmisen pelastukseksi. Ja myöskin Jeesuksen lain täyttämiseen, ikään kuin Jeesus, tai ihminen itse olisi täyttänyt sen lain. Ja meidät puetaan silloin uuteen pukuun Jeesuksen puhtauteen, Jeesuksen vanhuskauteen ja Jeesuksen täydellisyyteen. No, tämä rauha, Shalom, niin se perustuu sitten siihen, että sinun velkas on maksettu ja synnit on sovitettu ja päässyt Jumalan lapsen asemaan. Ja ilo ja riemu syntyy sitten siitä, että ymmärrät ja, ja tajuat, mitä Jeesus on, mitä hän on sun puolesta tehnyt. Ja kun seuraat häntä, niin saat kokea kyllä hyvin jännittävän ja mielenkiintoisen elämän. Ei välttämättä helppoa, mutta kuitenkin sellaisen elämä, joka vie päämäärää, jossa on merkitys ja elämän tarkoitus. No nyt tämä elämä Jumalan valtakunnassa, se poikkeaa ihan ratkaisevasti tästä maailmasta, jossa me nyt eletään. Me ollaan kyllä tämän maailman keskellä ja Jeesus sanoi, että meidän pitääkin olla täällä. Mutta kun ajatellaan, mitä tässä maailmassa tapahtuu, juuri nyt on Israeliin hyökätty ja siellä on kauheasti ihmisiä kuollut. Profetta Hesekielille annettiin semmoinen kirjakäärö. Jos luet Hesekielin kirja lukua kaksi, niin siellä kerrotaan, että se kirjakäärö oli kirjoitettu yltympäri ja se oli täynnä valituksia, huokauksia, huutoa ja tuskaa. Tämä on tämä maailma, missä me eletään ja mutta kun Jumalan valtakunta toteutuu kerran täydellisenä, niin silloin kaikki vajasvuus on poissa. Se on ilon, rakkauden ja rauhan valtakunta. Mä sain kerran ihan uskonelämäni alussa pienen semmoisen aavistuksen siitä, että mitä se Jumalan valtakunnan valtakunnassa eläminen oikein on ja Jeesuksen seuraaminen. Mä murehdin usein, että mä en ollut semmoinen ihminen kuin mä olisin toivonut olevani. Ja sitten mä olin kerran yhdellä matkalla ja sen matkan aikana mä tajusin, että Jumala ei halua antaa kurjaa elämää kenellekään ihmiselle, vaan hän haluaa tehdä meistä semmoisia vapaita, luovia, rakastavia ihmisiä Kristuksessa. Ja taivaassa tämä on kerran sitten todellisuutta. Monin kerran enemmän kuin mitä täällä, koska täällä me nyt eletään synnin, kuoleman ja perkeleen valtaaman maailman keskellä. Ja sen takia, jos me perustamme elämämme johonkin siihen, mitä tässä maailmassa tapahtuu, niin se kerran katoaa, se ei kestä, se ei tuota meille ikuista elämää. Ikuinen elämä on vain Kristuksessa. Nyt Jeesus vertaa tätä ikuista elämää aarteeseen ja helmeen. Mennään tuonne Matteuksen evankeliumiin siellä lukuun 13. Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on peltoon kätkätyn aarteen kaltainen, jonka mies löysi ja kätki. Ja siitä iloissaan hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen pellon. Vielä taivasten valtakunta on kuin kauppias, joka etsi kalliita helmiä, ja löydettyään yhden kallisarvoisen helmen, hän meni ja myi kaikki, mitä hänellä oli, ja osti sen helmen. Eli se aarre ja helmi, se on Jeesus itse jos Jeesus on sulla, niin sulla on tämä aarre, sulla on tämä helmi, sulla on ikuinen elämä ja sä olet sisällä Jumalan valtakunnassa jo nyt. Jumala on kätkenyt tämän aarteen. Voisi sanoa multaan ja ihmiskuntaan ja ihmisten sydämiin. Kun kuljet tuolla kaupungilla tai missä nyt kuljetkaan, niin siellä saattaa tulla vastaan sellaisia ihmisiä, jotka näyttää ulkonaisesti olevan hyvin vaatimattoman näköisiä. Mutta heidän sisällään saattaa sykkiä sellainen aarre, joka tuottaa heille jatkuvasti iankaikkista iloa. Me ei nähdä silmillämme Jumalan valtakuntaa, mutta me voidaan kokea se meidän sydämissä. Jumala kätki tämän valtakuntansa Kristuksen Nuoren naisen eli Marian kohtuun ja sitten seimeen ja, ja kätkisen myöskin pimeyteen ja heikkouteen ja sitten kolkatan ristiin. Jeesus oli siellä ristillä sinun ja minun puolesta. Ristillä synti sovitettiin, Jumala lepytettiin ja ihminen lunastettiin synnin ja kuoleman ja perkeleen vallasta. Ja tästä meille kertoo raamattu. Sun kannattaa lukea sitä. Mutta tiedätkö, että myöskin sinä olet Jumalan silmissä suuri aarre, jota Jeesus lähti etsimään ja pelastamaan? Saat hänen silmissään niin kallis ja niin arvokas, että Jeesus antoi koko elämänsä sinun puolestasi, että sinä saisit ikuisen elämän. Ja silloin kun Jeesus kohtaa ihmisen, niin siitä syntyy kyllä sitten niin suuri ilo että halua oikeastaan myydä ihan kaiken, luopua siitä vanhasta elämästä ja lähteä sen uuden elämän perässä seuraamaan Jeesusta. Hän on kalleinta, mitä sä koskaan voit omistaa. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että sä pelastut ja saat ikuisen elämän. Siihen kannattaa satsata kaikki. Jeesus sanoo näin, Matteus 16.25, sillä joka tahtoo pelastaa elämänsä, hän kadottaa sen, mutta joka kadottaa elämänsä minun tähteni, hän löytää sen. Sen jesuitta veli Antoni Di Mello kertoo semmoista kerjeläismunkista. Oliko se nyt jossain tuolla Intiassa tai missä se oli, kun kulki tielle? Ja, ja sitten hän löysi semmoisen valtavan suuren kiven ja hän pani sen kiven reppuunsa ja sitten hän meni eteenpäin ja meni yöpuulle jonkun kylän laitamille. Ja ennen kuin hän ehti nukkua, niin alkoi kuulua sellainen kauhean huuto, että kivi, kivi, antakaa mulle se kivi, että Siva Jumala on luvannut se mulle, että kun mä saan sen kiven, niin mä tulen rikkaaksi. Ja sitten sieltä tulee pakoputki pöllyten yksi kaveri kauhealla vauhdilla ja tulee tämän munkin luokse ja sanoo, että onko sulla se kivi siellä repussa. Ja tämä sitten katsoo, että joo, tätä sä tarkoitat. Joo, se on sellainen jalkapallon suuruinen timantti. Anna se mulle. No voin mä antaakin ja hän antoi sen sitten. No sitten tuli aamu. Ja tämä kaveri oli lähtenyt pois ja tulee uudestaan tämän munkin luokse. Ja sanoo, että kuule, että Anna mulle sitä rikkautta, joka sai sinut niin helposti luopumaan tästä timantista. Mä oon sanonut näin, että sä olet rikas, jos sä omistat Jeesuksen. Ja sä oot rakas, jos Jeesus omistaa sinut. Kun joku siirtyy Jumalan valtakuntaan, ja hän siirtyy pois synnin, kuoleman ja perkeleen vallasta lapsen asemaa. Jumalan lapsen asemaan. Hänestä tulee kahden maan kansalainen. On passi myöskin toiseen maailmaan. Hän ei ole enää tämän maailman tuhovoimien orja, vaan Jumalan lapsi ja perillinen. Ja lapsen ei tarvitse pelätä. Hän on taivaan kansalainen, hän on iankaikkisessa turvassa ja saa elää semmoisessa rakkauden, ilon ja rauhan valtakunnassa. Vaikkakin saa sitten osakseen tuskaa ja vaivaa, koska ei Jeesus luvannut meille helppoa elämää, mutta semmoisen elämän, joka on elämän arvonen ja, ja rikas. Säkin saat viedä Jumalan valtakunnan asioita, iloa ja lohdutusta sinne, missä sun apua tarvitaan ja missä maaperä on kuivaa ja kuollutta. Saat voiman elää pyhässä hengessä. Sellainen sairaalateologi, hyvin viisas mies, joka nyt on jo mennyt Erik Eevalt, sanoi, että tosi elämä on vaan sitä elämää, jota Jumala elää sinussa. Että muu elämä, se on elämätöntä elämää. Ja tämä taivaselämä avautuu, kun syntinen ihminen saa syntinsä anteeksi. Luther sanoi, että siellä missä on syntien anteeksantamus, siellä on elämä ja autuus. Eli siellä on taivas. Sun elämällä on tarkoitus ja päämäärä. Kalevi Lehtinen, edesmennyt evankelista ja rovasti, kertoo aikanaan semmoisesta pastorikollegasta Seposta, joka oli hirveän suosittu seurakunnassaan. Kaikki tykkäsi hänestä ja hän teki siellä oikein hyvää työtä. Ja sitten yhtäkkiä hän kuoli. Ja kaikki ihmetteli, että minkä takia, että nyt sitä Seppo olisi tarvittu täällä. Ei kukaan saanut vastausta. Kalevi kertoi, että hän sitten kerran kulki hautausmaalla ja hän näki siellä sen pienen hautakiven ja siinä oli muutaman päivän ja ikäinen vauva, joka oli kuollut. Ja siinä oli semmoinen teksti, taivasta varten luotu. Sinutkin on luotu taivasta varten. Jumala on tarkoittanut, että voit elää elämäsi hänen yhteydessä. Ja sut on kutsuttu semmoiseen taivaalliseen ilmapiiriin, mutta elätkö sä siinä? Tämä samainen Antoni Di Mello, tämä jesuittaveli, on semmoisesta miehestä, joka löysi metsästä kotkan munan. Hän pani sen sitten kanalaansa ja siellä sitten hautui ja aikanaan sieltä kuoriutui sitten Ja se eli näiden kanojen kanssa ihan samanlaista elämää kuin nämä kanat. Se kopsutti maata ja kotkotti ja ihmetteli tätä elämää. Ja sitten kerran niin siellä taivaalla liiteli semmoinen valtavan iso kotka. Ja tämä katto, tämä että mikä toi on. sitten kanat sanoo, että se on kotka. Se on lintujen kuningas, se kuuluu taivaalle, mutta me ollaan kanoja ja me kuulutaan tähän maahan. Ja niin se sitten eli kanana koko loppuelämänsä, vaikka hänet oli tarkoitettu taivaaseen. Taivaallisi. Oikea luontosi on uudesti syntynyt luonto, se on taivaallinen luonto, se on elämää pyhässä hengessä. Saat elää taivaselämää jo nyt täällä. Jeesus sanoi, että taivasten valtakunta on tullut lähelle, kääntykää ja uskokaa hyvää sanoma. Ja nyt Jumala on myöskin luonut jokaiseen ihmiseen tajun tästä ikuisuudesta, eli toisesta todellisuudesta. Tuolla Sarnaajan kirjan Luvussa kolme ja kessa 11 sanotaan näin. Kaiken hän on tehnyt kauniisti aikanansa, myös iankaikkisuuden hän on pannut heidän sydämeensä, mutta niin on, ettei ihminen käsitä tekoja, jotka Jumala on tehnyt, ei alkua eikä loppua. Eli meissä on hyvin syvällä semmoinen taivas ikävä. Ja siitä kertoo kyllä myöskin sitten monet laulut. Yksi semmoinen tuttu täällä pohjan tähden alla on mun kotomaani, mutta tähteen tuolla puolen toisen kodon saamme. Tai vaikkapa satumaa tango. Tiesitkö, että ylioppilaskirjoituksissa oli aikanaan uskonnon kysymyksenä semmoinen kysymys, jossa piti pohtia satumaa tangon sanomaa kristillisen toivon näkökulmasta kun mun isäni, tai kun itse olin pieni, niin mun isäni laulo, että onpa taivaassa tarjona lapsillekin, jotka Jeesusta rakastavat. Jokaisella meistä on taivas ikävä. Sinullakin, vaikka sitä olisi sillä tavalla ajatellut, sillä sinutkin on tarkoitettu elämään Jumalan yhteydessä. Sinut on luotu ja tarkoitettu jo ennen maailman perustamista äh, elämään Jeesusta varten ja Jeesuksen yhteydessä. Hän on kaiken perusta. Ja jos sä nyt seuraat Jeesusta, niin sä saat kerran uuden ruumiin. Samanlaisen nimittäin, joka Jeesuksella on, kun hänet herätettiin kuolleista. Ja se on vapaa kaikista kahleista. Meidän kuoleva ruumiimme muuttuu. Täällä Paavali kirjoittaa yksi korintolaiskirja 15. Ja otetaan jokaisesta 50 eteenpäin. Mutta tämä minä sanon veljet, ettei liha ja veri voi periä Jumalan valtakuntaa, eikä katoavaisuus peri katoamattomuutta. Katson minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Yhtäkkiä silmän räpäyksessä viimeisen pasunan soidessa, sillä pasuna soi ja kuolleet nousevat katoamattomina ja me muutumme. Sillä tämän katoavaisen pitää pukeutumaan katoamattomuuteen ja tämän kuolevaisen pitää pukeutumaan kuolemattomuuteen. Mutta kun tämä katoavainen pukeutuu katoamattomuuteen ja tämä kuolevainen pukeutuu kuolemattomuuteen, silloin toteutuu se sana, joka on kirjoitettu – kuolema on nielty ja voitto saatu. Hautausmaat on itse asiassa vain väliaikaisia pysäkkejä. Kaikki herätetään kerran, mutta itse asiassa ilosanomahan lähti liikkeelle hautausmaalta. Mutta Raamattu sanoi, että tulee hetki, jolloin kaikki, jotka haudoissa ovat, kuulevat Jeesuksen äänen ja tulevat esiin ne, jotka ovat hyvä tehneet elämän ylösnousumukseen, mutta ne, jotka ovat paha tehneet, tuomion ylösnousumukseen. Johannes 528.29. 29. Jeesus sanoi, että tulkaa minun isäni siunatut ja omistakaa se valtakunta, joka on ollut varattuna teille, valmistettuna teille jo ennen maailman perustamista. Siis valtakunta, ei enempää eikä vähempää, että ole köyhä etkä kipeä sillä. Jumalan valtakunta on aina siellä, missä ihmiset seuraa Jeesusta. Ja hän vie sut kyllä sit sinne, missä on pimeätä, vihaa, katkeruutta, kurjuutta, voimattomuutta, heikkoutta, kärsimystä, kuolemaa. Vie kyllä ristillekin asti, mutta toisten tähden. Tämä maailma on täynnä tuskaa ja ihmiset tarvitsevat sitä ainoa lohdutusta, minkä vain Kristus voi meille tuoda. Ja tämä, että meillä on iankaikkisen elämän toivo. Kaikki ei pääty tähän. Jos sä seuraat Jeesusta, niin sä kadotat vanhan elämän, mutta löydät uuden ja paremman Kristuksessa. Isä ja Jeesus rakastaa sua silloin ja he jäävät asumaan sun sydämeesi. Isä ja Jeesus haluaa elää sinussa. Sinun sydämessäsi. No, mihin tämä kaikki perustuu? Jumala itse on näin luvannut. Tämä perustuu Jumalaan, hänen sanoihinsa, hänen tekoihinsa, Jeesuksen sovitustyöhön ja ylösnousemukseen, Jumalan voimaan, Jeesukseen. Jeesus sanoo tuolla ilmestyskirjassa, ilmestyskirja yksi ja 17, kun Johannes näkee Jeesuksen patmuksessa. Kun näin hänet kaadui minä kuin kuolleena hänen jalkojensa juureen, ja hän pani oikean kätensä minun päälleni sanoen, älä pelkää, minä olen ensimmäinen ja viimeinen. Ja minä elän, ja minä olin kuollut, ja katso, minä elän aina ja iankaikkisesti, ja minulla on kuoleman ja tuonelan avaimet. Eli näillä sanoilla on katetta. Jeesuksen ylösnousemus on totta ja siitä on olemassa kyllä vastaan sanomattomat historialliset todisteet. Kerrotaan, että sen antiikin ää, asiantuntija professori Edwin Lindkomies on joskus sanonut luennollaan, että Jeesuksen ylösnousemuksesta on olemassa enemmän historiallisia todisteita kun siitä, että Aleksanteri Suuri tai Julius Keessar on koskaan ollut olemassa. Jeesuksen ylösnousemus takaa sen, että sä voit luottaa Jeesuksen sanoihin. Sun syntis on sovitettu ja velkas on maksettu. Tie Jumalan yhteyteen on auki jokaiselle, joka kääntyy ja haluaa hylätä syntinsä. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty, mutta joka ne tunnustaa ja hylkää, se saa armon. Jos me tunnustamme syntimme, Jumala on uskollinen ja vanhuskas niin, että Hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. No, mistä Sä sitten löydät Jeesuksen? Mä olin joitakin aikoja sitten aivan maassa ja pyysin esirukousta ystäviltä se muuten kannattaa. Mun ystäväni otti yhteyden ja me puhuttiin puhelimessa ja pyhä henki tuli siihen meidän keskuuteemme ja mä tajusin, että mä olin tarvinnut semmoista painoa. Laivassa on semmoiset painot, että ne pysyy niin kuin kurssissa. Mä tarvitsin sitä masennusta. Voidakseni kokea jotakin uutta. Mä olen usein sanonut, että masennus on harjoitus kuolemaan evankeliumille. Ja sen kautta Jumala halusi kohdata mut ja rukouksessa ihan siellä mun omassa kodissani. Ja Jeesushan sanoo siitä, Matteus 18, tällä tavalla. Vielä minä sanon teille, jos kaksi teistä maan päällä keskenään sopii mistä asiasta tahansa, että he sitä anovat, niin he saavat sen minun isältäni, joka on taivaissa. Sillä missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimeni, siinä minä olen heidän keskellänsä. Sun ei tähde tarvitse lähteä etsimään Jeesusta kaukaa. Sä voit kohdata hänet ihan siellä omassa kodissasi, kun meet omaa huoneeseen. Jeesus sanoi, että kun rukoilette, niin menkää sinne omaan huoneeseenne ja sulkekaa ovi ja rukoilkaa isänne, joka on salassa. Ja silloin vapahtaja tulee kyllä sun luoksesi ja nostaa ne painot sun sieltä harteilta. Mä en löytänyt Jeesusta kirjoista ja kommentaareista, vaan mä löysin rukouksessa ystävän kanssa. Sun ei tarvi olla mikään oppinut teologian tohtori tai muutenkaan tietää kaikkea hengellisistä asioista. Sä voit rukoilla ja todeta niin kuin Kalevi Lehtinen aikanaan sanoi, että kotiapulainen polvillaan näkee pitemmälle kuin professori varpaillaan. Jeesus näkee sut ja tietää sun tarpeet ja tarpeesi ja hän etsii sinua. Anna hänen tulla sun elämääsi ja koskettaa suo juuri sieltä, mistä tarvitaan, niin silloin sulle avautuu taivas. Ja jos et itse tiedä, että miten ja mitä rukoilla, niin roomalaiskirjassa on apu. Roomalaiskirje 8.26 eteenpäin. Samoin myös henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan niin kuin rukoilla tulisi, mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edestä. Jumalan valtakunta ja ikuinen elämä on siellä, missä Jeesus on. Ja hän on siellä, missä sä rukoilet häntä. Sä löydät Jeesuksen ja ikuisen elämän raamatusta ja kolkata ristiltä. Vuonna 1982, 1982, mä en ole ihan niin vanha, Kulin Töölön kirkon edessä ja mä kyselin, että onko tuolla ylhäällä joku ja onko siellä Jumalaa vai onko se vaan mun oma mielikuvitustani. Ja mä löysin pienen uuden testamentin, jonka oli rippikoulun leirillä saanut. Aloin lukemaan sitä. Ja kun mä luin Jeesuksesta ja kuinka hän oli kohdannut erilaisia ihmisiä, mä tajusin, että tässä on 2000 vuotta välissä. Mutta itse voisin olla ihan samassa tilanteessa, missä nämä ihmiset oli. Ja mä hämmästyin, että miten tämä kirja alkaa puhua mulle. Jumala nimittäin puhuu sen sanansa kautta. Ja se sana alkoi puhutella ja minussa heräs sanan nälkä. Mitä pitemmälle mä luin, niin sen enemmän mua alkoi kiinnostaa ja polttaa. Ja mä tajusin, että nyt Jeesus puhuu semmoisia sanoja, joita mä tarvitsen. Ja ne on ihan kaikki sen elämän sanoja. Ne on kirjoitettu pyhässä hengessä. Ja kun Jeesus oli pitänyt kovan puheen, niin moni ihminen lähti pois sieltä hänen luotaan ja Jeesus kysyi sitten opetuslapsilta, että tahdotteko tekin mennä pois. Niin Pietari sanoi, että Herra, että kenen tyköön me menisimme, sinulla on ikuisen elämän sanat. Kun mä luin näitä Jeesuksen sanoja, niin mä tajusin, että mä oon syntinen ihminen, mä tarvitsen Jumalan armoa. Mä ymmärsin, että mä tarvitsen vapahtajaa. Joka antaa synnit anteeksi. Ja mä kaipasin ikuista elämää. Kun sä luet raamattua, niin sä löydät sieltä vapahtajan. Nimittäin siinä Jumalan sanassa on voima. Jeesus huusi Lasaruksen haudalla. Lasarus oli ollut kolme päivää kuolleilla. Et Lasarus tulee ulos, ja tämä tuli. Ja Jeesus sanoi, että minä olen ylösnousemus ja elämä, joka uskoo minuun se elää, vaikka olisi kuollut, eikä yksikään, joka elää ja uskoo minuun ikinä kuole. Jeesuksen sana ja pyhä henki yhdessä synnyttää sinussa uskon ja avaa sinulle taivaan. Silloin sä voit kääntyä rukouksessa hänen puolensa. Lue sitä sanaa. Kristityt lukee hirveän vähän. Jeesus sanoi, että taivas ja maa katoaa, mutta minun sanani ei koskaan katoa. Lopetan ihan kohta. Mutta rakas ystävä, meillä on toivo. Kaikki ei pääty kuolemaan. Jumalan valtakunta ja ikuinen elämä on siellä, missä Jeesus on. Ja hän on nyt tässä meidän keskellämme. On sanaa mukaan, missä kaksi tai kolme on koolla minun nimessä, niin siinä minä olen heidän keskellä. Ja hän tulee kerran takaisin hakemaan omia. Hän on mennyt valmistamaan sijaa. Ovi sinne Jumalan valtakuntaan ja ikuiseen elämään, se on auki. Ja sut on kutsuttu sinne ikuiseen elämään. Eli käänny pois niistä synneistäsi ja tunnusta ne Jeesukselle ja astu ovesta sisälle, jossa toi jo astunut. Raamattu ei anna meille täydellistä vastausta siitä, että minkälainen on taivas tai se uusi Jerusalem, joka laskeutuu sieltä taivaasta Jumalan luota tänne. Mutta se kertoo siitä, että sinne pääsy on kaikkein ihaninta mitä ihmiselle voi tapahtua. Ja sen takia lähde seuraamaan Jeesusta. Pysy hänessä, ja sä saat nähdä kerran, että se on parasta, mitä voit koskaan elämässä tulla kokemaan. Koska Jumalan tahto toteutuu täydellisesti taivaassa. Taivaassa on suuri joukko ihmisiä kaikista kansankunnista, heimoista. Siellä on pieniä, suuria, vanhoja, nuoria ja, ja, ja vaikka mitä suuri suurijoukkoja, siellä on häät. Ja, ja häissähän iloitaan. Ja sinäkin saat olla siellä häissä mukana. Kaikki vajavuus on poissa, kaikki tehdään uudeksi. Tuo Tapani Suonto on laulannut sillä tavalla, että silloin sä vihdoinkin ymmärrät sen, on voittosi ristissä täydellinen, kun tuhannet haaveesi peitettiin multaan, olet perillä siellä, missä kadut on kultaa. Siellä on valtaistuin ja siellä on hän, joka rakastaa suo kaikkein eniten tässä maailmassa. Ja hän on suo vastassa ja hän on toivottamassa suu tervetulleeksi sinne. Eli rakas ystävä, parhaat päiväs on edessä päin. Hiljennytään vielä rukoukseen. Niin Herra, opeta meitä laskemaan päivämme oikein, että saisimme viisaan sydämen. Amen.